Jees. Yes. Nyt se olisi sitten pikkuhiljaa aika lähteä Plovdivista liikkeelle kohti Lesnikovoa. Viimeinen viikko tosissaan lähtee liikkeelle. Sekaiset tunteet, niin siistiä, että ollaan täällä ja näin, mutta myöskin haikeutta jo, että kohtako tää kaikki tässä loppuu. Mutta lähdetään todellakin nauttii vielä vikasta viikosta. Miksei tehtäisi niin. Kaikki näyttää hyvältä ilmoja myöden. Jep. Ja Plovdiv tarjosi parastaan. Todella siisti kaupunki. Sopivan kokonen viikonloppu vaikka reissuunkin. Ehtiin nähdä kaupungin hyvin. Plus sitten vielä Elenan, Maijan ja Atanaksen vieraanvaraisuus ja kaikki. Oli niin kiva nähdä niitä viimeinkin kaiken tämän jälkeen ja viestittelyn jälkeen ja näin. Niinpä. Niin täydellinen viikonloppu. Täydellinen viikonloppu. Jep. Eikö ollut? Oli. Hyvä. Mehustellaan tätä vielä tässä näin mut lähdetään nyt liikkeelle. Yes. Eiks niin? Let's go. Hyvä, mennään. Juli. Tuu tänne päin. Tänne päin. Pidetäänkö me kiinni? Laitetaan vaan kiinni. Ei tuu kuuma. Ehkä se on parempi. Moi. Vitsi miten kylmä. Ei, sitä on ihan linnunmaitoa. Jes, nyt on saatu matka startattua ja oli ehkä yksi makeimmista noista Wild Camping mestoista, missä me ollaan nyt oltu. Mutta vitsi, että
Ärsyttää toi roskaaminen ihan älyttömästi. Siis miettikää miten siisti mesta toi oli. Kaunis järvi. Noi vuoret tossa ympärillä. Ja kaikki. Ja sit jengi heittää kaikki paskansa ja roskansa tonne noin. Siis oikeesti mä en käsitä. Mehän hoetaan tätä aika paljon täällä, mutta se on oikeesti ihan käsittämätöntä. Siellä oli nojatuoleista lähtien kaikki heitetty. Ja siis niinku toi muoviroskan määrä on ihan käsittämätöntä. Niinku muovipullojen määrä. Tiesittekö muuten kauan kestää muovipullon maatuminen? Näin niin kuin, ihan by the way. Se on 450 vuotta. Ja miettikää, kun niitä koko ajan heitetään tonne. Ja toi on ihan, niinku, toi on ihan järkyttävää. Ja siis tupakan tumppeja. Maailman yleisin roska on tietenkin tupakan tumpit. Niitä on siis ihan niinku vuorattu toi maa. Se maatuminen vie siellä 1 ja 5 vuoden väliin. Mä satun tietää nämä asiat ihan vaikka duuninenkin puolesta. Ja sitten niinku lasipullo, joka ei käytännössä maadu ollenkaan. Niin jossakin sanotaan, että 1,000,000 vuodessa lasipullon maatuminen. Niin niitäkin tuolla ihan älyttömästi. Kalastussiima oli muistaakseni joku 600 vuotta. Ja näin poispäin, mitä tuolla on rannat täynnä. Niin. Muovipussi. 10-20 vuotta. Niin kyllä tää vaan niinku laittaa oikeesti surulliseksi ja vihaseksi. Et miksi ne kaikki pitää vaan heittää kädestä pois? Miettikää tätä oikeesti. Nyt on aika viimeistään muutokselle. Ruvetaan kohtelemaan tätä palloa niin sanotusti niin kuin se ansaitsee. Vilkuta. Plovdivissa suunnittelimme vielä viimeisen viikon reittejä Lesnikovoon. Kun aikaa ja energiaa oli, niin päätimme suunnata vuoristoon. On vaan aika korkealla, kun otetaan tuon välissä. Vitsi kun ei näe. Niinpä. Vai pitäisikö meidän jättää ehkä tähän teltta? Ага. Aha. Тука, Yes. там где-то висит там, Aha. надолу до реката. Oho. Aha. Тече така река. Вода запине. Aha. Да, отдолу. И малко нагоре, отгоре тече. Ще видите там. Yes. Aha. Да, ама с това не знам. Yes. Yes. Finlandia. Да. Ама с това много трудно ще намерите. Okay. Aha. But Yes. we are okay. We are okay. Yes. Там ще спите. Yes. Thank Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank Yes. Lähestytään vesiputousta, missä ajateltiin olla yötä. Mutta tää on aika mahdoton tää reitti tänne.
Noi kivinuolet siis näyttää suuntaa sinne vesiputoukselle. Mutta siinä on aika moinen pudotus tonne. Niin ei me kyllä varmaan sinne päästä. Joo, ei sinne vesiputouksille tosiaan päästy. Nyt sinne oli sen verran jyrkkä alamäki, niin jätetään tai laitetaan meille tähän teltta. Tää on varmaan, saatetaan lampaisiin törmätä jossain vaiheessa, koska ne selvästi laiduntaa tässä, mutta ei se mitään. Aletaan pystyttää telttaa ennen kuin aurinko laskee. Joo. Sitten vähän iltapalaa. Tehtiin nämä Decathlonista ostetut mysli, tämmöset hedelmä, marja, sekoitukset. Tää on kyllä tosi hyvä. Onko se hyvä? Oh. Loistavaa. Ainakin kuulostaa hyvältä. Ja Julia, niin korvat pystys valppaana murisee. Nyt tonne jonnekin alas, missä ei ole siis mitään. No mistä se sen tiedä? No siis niin kun Missä ei ole asutusta eikä mitään. Niin, jep. Joku siellä on pakko olla. Eikö? Yleensä kyllä siellä on jotain villiä. Villisika. Niin. Jos meistä ei enää kuulu mitään, niin se on luultavasti tullut tuolta. Niinkö? Mm. Julitusten. Joo, olipa mukava mies. Ei saatu kyllä oikein nimeä selville, mutta vähän tuolla Google-kääntäjällä juteltiin jotakin asioita. Ja silloin siis 85 lammasta. Ja täällä se niitä päivät pitkät ulkoiluttaa. Ja joo, ootas se tuleekin takas, katsotaan mitä se silloin asia. Joo, se toikin meille pari chiliä ja Julille vähän koiraraksuja. Jokaiselle jotakin niin sanotusti. Juotiin siis kahvit ja poristiin. Kysyin myös, mua kiinnostaa aina nämä villieläimet, niin kuin, ei mitenkään pelon kautta, vaan päinvastoin ihailen niitä. Ja kysyin, että mä mietin, että jos joku, niin hän tietää, koska meille tulee niin ristiriitaista tietoa täällä, että onko täällä karhuja ja susia. Toiset sanoo, että niitä on ja toiset sanoo, että ei ole. Ja se on niinku ihmeellistä, että miten edes voi mennä niin ristiin, että toiset väittää, että niitä ei ole ja toiset väittää, että on. Ja niin mä ajattelin, että jos joku, niin hän muuten tietää, kun se päivät pitkät täällä näiden lampaiden kanssa kävelee. Niin hän sanoi, että karhuja ei ole nähnyt, mutta susia on. Tämä susia on täällä vuorilla.
Niin ainakaan juuri täällä ei niitä karhuja siis oo, veikkaan. Aika siisti kohtaaminen ja tapaaminen. Että näitä ei tukku pyörällä matkaillessa. Oi. Oi, ihana. Joo, kato kuinka vaan lähtee. Joo, Meillä ei yliruokaa. on meillä vähän. Siinä selvästi mies vei ruokaa tolle. Tai jätti ruokaa tolle katukoiralle. Joo. Ehkä mekin viedään vähän. Noin. Laitan yhden märkäruuankin siihen Joo. päälle. Saat kato täältä herkkua. Noin. Hienoa. Eikö sillä ollut vettäkin Oo. siellä? Joo. Hyvä. Mä siirrän sen tuohon varjoon, se on tossa Joo. auringossa, mutta Ihana kun se mies oli tässä antaa sen. niin oli, siitä tuli tosi hyvä mieli. Tää tunnisti sen heti, kun toi... Jep. Joo. Mies pysähtyi siis autolla ja tää tuli hyppien sen auton luo ja miehen Joo. luo. Joo. Niin Se käy varmaan antamassa. se kävi heittää jonkun tollasen. Näytti semmoset joltain jauhelihapihviltä tai joltain. Niin, Oli. niin tälle koiralle. Joo. En tiedä, onko se sattumaa vai mitä, mutta ollaan kiinnitetty huomiota siihen, että täällä Bulgariassa ihmiset auttaa enemmän näitä eläimiä. Että eilenkin siellä ravintolassa niin kaikki antoi niille koirille ruokaa, kaikki asiakkaat. Ja äsken oli toimies, joka me nähtiin antavan ruokaa tuolle koiralle. Ja sitten siellä Plovdivissa niin nähtiin useampi ihminen, joka ruokki niitä kissoja. Ja melkein joka puolella oli jotain pieniä kissan tuommoista kuivamuonaa ja vesikuppeja ja muuta. Niin ja sit ollaan nähty paljon tommosia koiria, kenellä on korvamerkki. Mikä tarkoittaa siis sitä, että ne on steriloitu. Eli noissa kylissä ainakin, niin se on tosi hyvä pointti. Joo, just näissä pienissä kylissä ja muuallakin. Et se on tosi hyvä juttu. Et selvästi ehkä täällä ollaan menossa niinku parempaan suuntaan. Ja erityisesti toi on ollut tosi kiva nähdä, että miten ihmiset suhtautuu noihin koiriin. Et paljon ollaan nähty sitä, että ne on vähän niinku roskaa, mutta täällä ollaan nähty useampi ihminen, joka niinku suhtautuu positiivisemmin ja antaa ruokaa, auttaa. Siitä on tullut kyllä hyvä fiilis. Niin ja sitten on tietysti Elena ja Elenan perhe, jonka kautta Julikin päätyi Kodittomat Bulgaria-koirat yhdistykselle ja Elena on myös löytänyt 2 pientä pentua jostain keskeltä ei mitään kusikosta, jotka kanssa on nyt saanut Suomesta kodit ja nyt viimeisin oli tää Sundayksi nimetty kissanpentu, ihan siis parin viikon ikäinen, joka nyt meni tonne
Niinan luokse Lesnikovoon hoitoon. Joo. Ja sitten Elena kans kertoi sen työkaverista, joka oli kanssa pelastanut koiran pennut ja emon. Ja nääkin oli käsittääkseni päätynyt sit yhdistykselle ja saanut kodin. Joo. Yes. Se olisi leiri kasassa ja aika mennä suihkuun. Meillähän on tapana ottaa siis juomapullo suihkuja täällä, mutta tiedättekö mikä on luksusta? Se on 2 pullon suihku. Nyt oli sen verran lähellä tää mesta, tai mihin niin kuin, uskottiin pääsevämme ja kohtalaiset tasasta, niin uskalsi ottaa ylimääräiset pullot vielä tuohon mukaan. Joten tänään nautiskellaan. Lähdetään suihkuun. Aha, okei, no niin. Yes. Eli tää on meidän kylpyhuone, niin? No niin, yes. Sitten mennään. Ai Julikin, tuut sä suihkuun? Joo, käytiin vielä hakemassa Julille vähän ruokaa lisää. Etittiin siis täältä Haskovosta eläinkauppaa, mutta ei oo. Mutta sitten Niina vinkkas tuolta Lesnikovosta, että sanoi, että tsekatkaa vielä noi eläinlääkärit tai eläinlääkäriasemat, että niissä usein myydään myös ruokaa. Niin täällä oli useampi eläinlääkäriasema ja ainakin tässä yhdessä oli myös ruokaa myynnissä, mistä saatiin. Ja samoin oli siellä Plovdivissa, niin sielläkin kun käytiin siellä eläinlääkäriasemalla tutustumassa, niin sielläkin myytiin ruokaa. Joo. Eli Joka marketissa saa melkein niin kuin tavallista ruokaa, mutta jos on noita erityisruokavalioita, niin sitten eläinlääkärit on kanssa yksi vaihtoehto. joo. Juli! Moi! Viimeisen illan vietimme Aleksandrovossa. Tunnelma oli haikea ja hiljainen. Mene vaan sinne. Siellä Julikin on jo herännyt uuteen aamuun. Ja mekin täällä jo ruvetaan kasailemaan tavaroita. Pikkuhiljaa. Joo. Reissu viimeinen aamu. Heräilty tässä teltassa. Mä en oikein saanut nukuttuakaan, kun oli vähän semmonen haikea fiilis, että vikayön teltassa tällä reissulla. Joo, kyllä se vähän. Mielellään olisi jatkanut kyllä. Ei siitä pääse yli eikä ympäri, mutta tällaista se on. Ja siis ei tässä mitään, kiva viikko vielä tulossa tuolla, joten
ennen kotipaluuta, niin ei mietitä liikoja, vaan nautiskellaan. Joo. Odotetaan innolla nyt tätä tulevaa viikkoa kyllä vielä ja nautitaan siitä. Niinpä. Joo. Vielä kerran. Vielä kerran tää sekasorto, mikä täällä teltassa aina vallitsee, niin kasataan kamat. Joo. Ja nautiskelemaan vikapäivä. Niin. Vielä semmonen 40 tänään pitäisi polkea. Joo. Nautiskellaan siitä. Nautiskellaan. Lähdetään tekemään aamupalaa. Joo. Hirveän. On nälkä. Matkaa on saatu startattua ja reilu 5 poljettu ja on muuten viimeinen aamu, hei. Aika taas pienen fiilistelyn. Vitsi, että tää on makeeta hommaa. Siis tää vaan jotenkin tää vapaus, mikä joka aamu tuot puskee, kun ensimmäinen polkaisu on polkastu ja päästy liikkeelle, niin tää on jotain sanoin kuvailematonta. Suosittelen oikeasti kaikkia testaamaan. Hyppäämään vähän pois siitä omasta oravanpyörästä ja mukavuusalueeltakin ja tietyllä tapaa. Ja lähteä testaamaan jotain tällaista. On se sitten pyöräily tai jotain muuta, mitä on aina unelmoinut. Niin rohkeasti vaan testaamaan. Joo, tää on niin hemmetin siistiä. Ja päällimmäisenä tässä on fiiliksenä se, että voi vitsi, tää taitaa loppua kohta. Mutta aina tänne pääsee takaisin. Joo, jotenkin kyllä tuntuu, että mikä on hienoa huomata, niin nykynuorisolla ja nuorilla aikuisilla on ehkä enemmän sellaista, ettei mennä aina ehkä sitä rahaa kohti ja näin, vaan mennään niitä kokemuksia kohti. Et se tuntuu ehkä oleva se nykypäivän rikkaus, ainakin joltain osin. Mäkin teen siis töitä nuorten aikuisten kanssa, niin se on hieno huomata. Siellä on, totta kai on niitä rahaa kohti menijöitäkin, mutta on paljon niitä oikeesti, jotka halajaa kokemuksia ja seikkailuja. Ehkä ne seikkailut onkin nykypäivä raha. Tai tällainen ajatus tässä puski. Ja on puskenut aikaisemminkin. Ja sitä on tullut paljon mietittyä. Koska niin se on itsellekin. Ja niin se on vähän aina ollutkin. Mä en ole ikinä juossut rahaa kohti, enkä tuu juokseen. Tai pyöräile. Mä juoksen ja pyöräilen seikkailuja kohti. Toivottavasti saitte selvää. Päätin kertoa tuon tuossa ylämäessä, niin näitte, että kyllä täälläkin välillä hengästyy ja hiki tulee. Mutta nyt nautitaan alamäestä. Onks toi harmanli? Joo. Joo. Vikoja nousui. Annetaan palaa. Ei tunnu missään, vai mitä Salppe? Ei tunnu missään. Yes. Kohta ollaan perillä.
On muuten ihan kunnon mäki. Olipa mäki vielä loppuun. Oot sä hengissä? Nyökytystä ja peukku. No mutta. Sitten. Mikä tulee aina ylämään jälkeen? No alamäki. Let's go. Kylläpä tähän loppuun vielä koetellaan. Ei haittaa yhtään, ihan hyvä vaan. Ja mä en vieläkään voi uskoa, että me ollaan tehty tää. Mä en voi uskoa, että me ollaan kohta maalissa. Poljettu about 3500 kilometriä Bulgariaan. Ja meillä on Juli mukana. Niin, ja meillä on Juli mukana, huutaa Salla tuolta. Sekin on ihan uskomatonta. On tää kyllä uskomaton fiilis, vitsi. 3 kuukautta matkattu Suomesta tänne. Uskomatonta. Vielä joku, en tiedä, 8-9 kilsaa. Ehkä. Jotain sinne päin. Nyt alkaa alamäki, mä laitan kädet rattiin. Yes. Täällä sitä ollaan, hei. Lesnikovossa. Paikka. Paikka. Sitten ollaan menossa tuonne kylätalolle tai kunnantalolle. Siellä on juhlat. Sinne on tulossa ehkä noin 20 henkeä. Ja siis kyläpäällikkö halusi meitä varten järjestää tämmöiset juhlat. Niin mennään sinne. Viedään vähän mennessä kakkuja ja sitten tuliaisia Suomesta. Lesnikovo on Harmanlin kuntaan kuuluva vajaan 100 asukkaan pieni ja yhteisöllinen kylä. Erikoista kylässä on se, että sen asukkaista noin 10% on suomalaisia. Pieneen kylään on myös perustettu koiratarha, jonka omistavat Suomesta Bulgariaan muuttaneet Niina ja Markku. Kyläpäällikkö Detskon johdolla meille järjestetty matkanpäätösjuhla oli kerrassaan upea. Pöydät notkuivat kyläläisten tekemiä herkkuja ja oli hauska tutustua paikallisiin ihmisiin. Merci. Oh, okei. Merci. Merci. Kolme kuukautta, 9 maata, 3450 kilometriä ja yli 250 tuntia satulassa. 10 öitä teltassa, muutamia hotelleissa ja majataloissa. Ja paljon uusia ystäviä. Satoja kodittomia koiria kaduilla ilman omistajaa. Odotamme innolla vielä viimeistä viikkoa, kun pääsemme tutustumaan koiratarhoihin ja Kodittomat Bulgarian koirat ry:n toimintaan Bulgariassa. Sylikkäin me kaadetaan,